Joo, tervetuloa tälle fysikaalisten tieteiden esittelylle, jos tänä aiheena on nanotiede ja laskennallinen fysiikka, ja mä puhun molemmista ja kerron, miten ne liittyy toisiinsa. Eli mun nimi on Kai Nuudu, mä oon tosiaan materiaalifysiikan osastolla professori, vastaana ruotsinkielinen opetus, ja sen lisäksi mä oon nyt tiedekunnan opetusvaradekaani, että tiedekunnan opetuksen uudistamisesta kanssa tällä hetkellä vastuussa. Että jos se asia kiinnostaa jotakuta, niin voitte tulla tässä tauolla kysymään. Mutta Paula Eerola ei päässyt tänään tälle, mutta antoi mulle tämän listan, että alle pistäkääpä nimmarilistaan oman nimenne kohdalle. Joo, ja tosiaan niin mä puhun nyt tänään nanoteknologiasta, mitä se on ensimmäisessä osassa puhettani, ja sitten sen jälkeen suurin piirtein tauon jälkeen jatkan sitten laskennallisesta tieteestä. Käsi ylös, ketkä täällä on kuullut nanoteknologiasta tai nanotieteestä joskus? Aika, vau, joo, melkein kaikki. Eli hyvä juttu. Eli tämä on jotain, mikä on muuttunut viimeisen 10 vuoden aikana. 10 vuotta sitten, kun esitin saman kysymyksen, niin edes fyysikoista kovin moni ei vielä ollut alasta kuullut. Eli tämä osoittaa, miten se on kasvanut, ja mä itse asiassa tulen puhumaan, miten tämä ala on kasvanut reilusti viime aikoina. No, mitä tämä nanotiede on? Tässä on mun oma määritelmä. Tämä ei ole tietenkään ainoa määritelmä, mutta itse asiassa nanotieteille ei ole yhtä ja ainoata määritelmää, mikä olisi yleisesti hyväksytty, vaan niitä on maailmalla eri organisaatiot on tehnyt eri määritelmiä, ja moni tutkija on tehnyt omansa, ja mä nyt en tahton olla Pekkaa pahempi, niin mäkin tein sitten oman nanotieteen määritelmän, kun me täällä alettiin opettaa sitä 10 vuotta sitten. Eli tämä määritelmässä niin puhutaan siitä, että millä kokoluokalla liikutaan. Eli tämä ihan tärkein tässä määritelmässä on tämä kokoluokka 1-100 nanometriä. Eli että tosiaan on objekteja, jotka on nanometrikokoluokalla. Teille fyysikoille ei tietenkään tarvitse kertoa, mikä on nanometrit, te tiedätte sen, että kun yleisölle puhuu, niin täytyy sitten selittää, että nanometri on metrin miljardisosa ja niin edelleen. Mutta tärkeimpää tässä on se, että tämän objektin ei tarvitse olla näin pieni kaikissa ulottuvuuksissa, vaan riittää, että se on ainakin yhdessä ulottuvuudessa tätä pientä kokoluokkaa. No sen lisäksi tämä ei sinänsä ole tavallaan uutta, tämä nanometrikokoluokka. Sen jälkeen, kun atomi löydettiin 1900-luvun alussa, atomin rakenne alettiin ymmärtää, niin tiedettiin, että tietenkin on olemassa tämä nanometrikokoluokka, joka koostuu muutamista atomeista. Mutta tärkeää tässä on se, että täytyy painottaa, että meillä on joku ymmärrys tai hallittavuus sillä nanometriskaalalla. Ja tässä se nyt on määritelty niin, että tosiaan tiedetään, mitä siellä tehdään valmistuksen, muokkauksen tai analyysin suhteen. Ja toinen aspekti, mikä tässä on, että siinä on jotain uutta. Ja tämä on tietenkin, jos ajattelee puhtaan filosofisesti, niin voisi tietenkin ajatella, että tämä on tyhmä, että eihän tieteen pitäisi riippua historiallisesta kehityksestä. Mutta käytännössä tosielämässä se riippuu, ja nanoteknologia ja nanotiede mielletään uudeksi asiaksi, ja siksi tässä on syytä olla tämä uutuusaspekti tässä määrittelyssä. Käytännössä tämä uutuus voidaan sanoa, että karkeasti alkaen tarkoittaa, että se on tutkimusaiheita, jotka on lähtenyt liikkeelle 80- tai 90-luvulla tai sen jälkeen. Että tosin siitäkin on vähän joustavuutta. Tämä oli siis nanotieteen määritelmä. Sitten voidaan puhua nanoteknologiasta, ja suuri yleisö puhuukin enemmän nanoteknologiasta. No, nanotiede ja nanoteknologia suhtautuu toisiinsa ihan niin kuin tiede ja teknologia yleensä. Eli teknologia niin yrittää tieteen pohjalta tai vaan yrityksen ja erehdyksen kautta niin löytää uusia tuotteita tai jotain, millä voisi olla käytännön hyötyä. Ja sitten jos lopulta nanoteknologia tekee tuotteen, joka onnistuu myymään, niin sitten voidaan puhua nanoliiketoiminnasta ja nanotuotteesta. Tämäkin on tärkeä ymmärtää, että on hyvin paljon teknologista tutkimusta, joka ei kuitenkaan ikinä suoraan johda mihinkään tuotteeseen, tai saattaa johtaa tuotteeseen, joka voidaan valmistaa labrassa, mutta maksaa niin paljon, että kukaan ei sitten käytännössä rupea sitä tekemään ja myymään. No, jotta kuitenkin, jos mennään aavistuksen tieteellisemmäksi, niin että ymmärretään, mitä erikoista tässä nanoskaalassa on, niin palautan mieleen, että mikä on atomin koko.
Eli atomien koko, jos ottaa atomiytimen ja elektronit, niin on karkeasti sanottuna noin 0,2 nanometriä. Eli se on, tämähän vaihtelee tietenkin alkuaineesta toiseen, mutta usein kaikki alkuaineet, jos on 0,1-0,3 nanometrin välillä tämä koko luokka. Ja tietysti kaikki aine meidän ympärillä koostuu atomeista. Mutta tästä atomeista, kun lähdetään sitten yhdistelemään näitä atomeja, niin päästään nanometrikokoluokalle. Ja tämä liittyy tähän nanotieteen määritelmään, eli nanotiede ei tutki yksittäisiä atomeja. Jos tutkii yksittäisiä atomeja, niin on atomifyysikko, mutta sitten jos tutkii muutamia kymmeniä tai sitä isompia rakenteita, niin sitten on nanotieteilijä. No, toinen tärkeä asia, mikä on hyvin olennaista nanotieteelle, on, että atomi on kvanttimekaaninen. Eli se ei ole vaan joku pallukka, eikä se ole todellakaan, elektronit ei ole mitään planeettoja vastaavia asioita, jotka pyörii sen ytimen ympärillä, vaan sillä on hyvin kvanttimekaaninen luonne. Ja tämä johtaa moneen näistä nanotieteen mielenkiintoisista sovelluksista, että koska nanorakenteet ovat vähän isompia kuin yksittäinen atomi, niin tämä kvanttimekaaninen luonne vielä usein näkyy nanorakenteissa. No, toinen tärkeä kysymys tässä on, että miksi tämä nanoskaala tai nanotiede on uutta. Ja kuten sanottu, niin toisaalta me on jo kauan fyysikot tiedetty, että tai nanoskaala on olemassa. Mutta fysiikassa kävi tavallaan aika hassusti silloin 1900-luvun alussa, että kun atomit oli löydetty, niin oli tietenkin hyvin mielenkiintoista tutkia niiden ominaisuuksia. Ja silloin syntyi atomifysiikka, ja siitä sitten, kun Rutherford löysi atomiytimen, niin ruvettiin tutkimaan atomiytimien ominaisuuksia. Ja siitä tuli fysiikan osahaarat, jotka meni syvemmälle ja syvemmälle näihin rakenteiden sisälle. Ja tähän jatkuu tietenkin nyt edelleen. Hiukkasfysiikka tutkii alkeishiukkasia, jotka on hyvin paljon vielä atomia pienempiä. No toisaalta koko ajan oli materiaalifysiikkaa ja kemiaa, joka tutki jatkumoa. Siis se tutki, että jos on makroskooppinen metallipala, niin käytti esimerkiksi kvanttimekaniikan teorioita ja selitti, että pystyttiin selittämään, että mistä metallien johtavuusominaisuudet johtuu ihan kvanttimekaniikasta lähtien. Mutta tässä tutkimuksessa, niin vaikka se perustui kvanttimekaniikkaan, niin kiinnostuksen aihe oli nimenomaan makroskooppinen materia, ihan makroskooppiset palaset, miten ne käyttäytyy. Ja tämä nanoskaala, että mitä tapahtuu, jos ei olla atomeissa, mutta ei myöskään olla makroskooppisessa möykyssä, vaan se ollaan jossain siinä välillä, niin se jäi hyvin vähälle kiinnostukselle pitkän aikaa. Tosin täytyy tässä yhteydessä kyllä rehellisyyden nimissä sanoa, että kemistithan kyllä tutki niitä molekyylejä koko ajan, mutta myös kemiassa tämä oli aika pitkälle totta, että kemiasta kyllä kiinnosti molekyylien ominaisuudet, mutta niistäkin aina mentiin siihen keskiarvostukseen, josta pyrittiin molekyylien ominaisuuksia sitten ennustaa makroskooppisten liuosten ja muiden ominaisuudet. Ja tämän takia tosiaan niin tämä nanotiede tai nanoskaala jäi hyvin pienelle tutkimukselle pitkäksi aikaa. Oikeastaan koko suurimman osan 1900-lukua juuri kukaan ei kiinnittänyt asiaan huomiota. Mutta olennainen kysymys sitten tietenkin on, että so what, että miksi sitä kannattaa tutkia, että onko siinä jotain erilaista kuin makroskooppisessa maailmassa. Tässä on kaksi syytä, miksi nano todella on erilaista, tai sanotaan kaksi perussyytä, josta on sitten hyvin monta eri varianttia. Mutta ensimmäinen näistä perussyistä on hyvin yksinkertainen, ja se on se, että pienellä ainemäärällä saadaan suuri pinta-ala. Eli että jos meillä on nanopallukka, niin voidaan osoittaa, että 1 nanometrin läpimittainen pallo, niin siinä yli puolet sen atomeista on pinnalla. Tämä on ihan simppeli lasku, että voitte tehdä sen illalla, jos on tylsää, laskea vaan, että mikä on pallonkuoren tilavuus verrattuna koko pallon tilavuuteen. Ja tämän takia, että niitä atomeja on paljon siinä pinnalla, niin siitä johtuu se, että pinta-atomit dominoi näiden nano-objektien ominaisuuksia usein. Ja tämä on hyvin tärkeää monella alalla, että esimerkiksi kemiallisessa katalyysissä niin katalyysi tapahtuu lähes aina pinnoilla ja silloin niin saadaan hyvin paljon katalyysiä aikaiseksi.
Jos ajattelee vähän fysikaalisemmin, niin esimerkiksi tietyt optiset metallinanohiukkaset, tietyt optiset ominaisuudet, niitä dominoi niin sanottu pintaplasmoniresonanssit, jotka myös on aineen pintaominaisuus. Hauska esimerkki tästä, että miten iso efekti tämä on tämä ajatusleikki tässä. Että jos ajatellaan, että otetaan kuutio, jonka sivun kokous on 1,7 senttimetriä, sitten jaetaan tämä kuutio 8 identtiseen palaan, leikataan tämä 8 ja sitten toistetaan tämä. Sitten leikataan jokainen näistä 8 palaa ja toistetaan tätä. Niin päästään, jos tämän tekee 24 kertaa, niin pääsee 1 nanometrin sivunleveyksisiin kuutioihin. Ja sitten kun nämä laskee näiden pinta-alan, niin se on pinta-ala suurempi kuin jalkapallokentän. Eli tosiaan niin kun jalkapallo tai amerikkalainen jalkapallokenttä, niin saadaan tätä suurempi pinta-ala, vaikka ainemäärä on sama kuin tässä alkuperäisessä kuutiossa. Toi vaikuttaa äkkiseltä uskomattomalta, mutta jos tuon laskun tekee, niin se voi helposti osoittaa. Käytännössä on tietenkin, ei kannata ruveta valmistamaan nanohiukkasia tällä tavalla. Ei se ihan mahdotonta ole, mutta se ei ole, niitä on fiksumpia tapoja valmistaa niitä. Mutta tosiaan esimerkkinä, miten iso efekti tämä voi olla, niin tämä on mun mielestä aika hyvä esimerkki siitä. Eli tämä on tavallaan aika yksinkertaisesti ymmärrettävä esimerkki, miksi nämä nano-objektit on erilaisia. Mutta se toinen, vielä paljon merkittävämpi, on kvanttimekaniikka. Eli koska me ollaan vain vähän sitten yhtä atomia suuremmassa skaalassa, niin tämä kvanttimekaaniset ominaisuudet vielä usein näkyy näissä nano-objekteissa. Ja tästä niin, loistava esimerkki on tämä kuva tässä. Tämä kuva on kokeellinen kuva. Se, mitä tässä kuvassa on, niin tässä on kuparipinnalla rauta-atomeja. Eli jokainen piikki, minkä te näette, tässä on yksi rauta-atomi. Nämä on atomivoimamikroskoopilla niin aseteltu sinne pinnalle tällaisen stadionin muotoon. Ja se, mitä te tässä näette, niin okei, nämä piikit, ne on ne rauta-atomit, mutta se jännin osa tässä on tämän stadionmuodon sisällä, nämä aaltomuodot täällä. Niin nämä on elektronitiloja, kuparin pintaelektronitiloja. Eli tässä näkyy ihan suoraan tämä elektronien kvanttimekaaninen luonne. Että kuten sanottu, elektroni ei ole mikään klassinen planeetta, vaan se on aalto, massa-aalloksi voi kutsua. Tässä näkyy, että tähän näyttää aaltojen interferenssikuvio. Tässä meillä on yksi elektronitila, tuossa toinen, ja tässä on niiden välillä interferenssikuvio, näiden elektronien interferenssikuvio. Ja tässä on tosiaan niin atomien määrä, kupariatomien määrä, tässä alla on ehkä muutama 100, että tässä näkyy, että vaikka atomia on muutamia 100, niin tämä alue tässä käyttäytyy edelleen kvanttimekaanisesti eikä klassisesti, jolloin toi olisi vain yksi tasainen pinta. Tässä puhutaan loukkuuntumisesta, eli tässä tapauksessa tosiaan nämä elektronitilat on jäänyt loukkuun 2 ulottuvuudessa tämän rautastadionin sisälle. Jos meillä on kultananohiukkanen, niin silloin nämä elektronit loukkuuntuu 3 ulottuvuudessa, kaikissa 3 ulottuvuudessa siihen nanohiukkaseen. Ja tästä kvanttimekaniikasta niin voi puhua kauan, se on itse asiassa hyvin monimutkainen, siitä on muitakin kvanttimekaanisia efektejä, jotka tulee esille tässä, että parin vuoden kuluttua voitte tulla tälle Basics of Nanoscience-kurssille, jossa sitten kerrotaan tarkemmin näistä kvanttimekaanisista ominaisuuksista. Mutta tästä on yksinkertaisia asioita seuraa tästä, jos yksi on tämä näin. Eli tässä meillä on ihan koeputkia, jossa on nesteliuos, jonka sisällä on kadmiumselenidia tai kadmiumtelluriidia. Mutta te näette, että tässä on eri värejä, mutta aine ei muutu. Nämä on koko ajan ne samat nanohiukkaset, mutta se mikä tässä vaan muutetaan on näiden nanohiukkasten koko. Tämä on sellaista, mikä ei tunnu arkipäiväisesti järkeenkäyvältä, että jos teillä on joku tietty aine, niin yleensä se väri on sama aina. Että jos teillä on kuparia, niin se on punertava, jos teillä on kultaa, se on kellertävä. Jos teillä on joku pii, esimerkiksi tavallinen pii näyttää metallilta, harmaalta metallilta. Mutta tässä tosiaan niin saadaan aine eri väriseksi vaan sen kokoa muuttamalla. Ja tämä johtuu just siitä, että nämä elektronit on loukkuuntunut näihin nanohiukkasiin, mutta se loukkuuntumisenergia riippuu sen hiukkasen koosta, joka sitten vaikuttaa niiden optisiin ominaisuuksiin.
No, tässä oli nyt pari perussyytä nopeasti, että miksi tämä nano on erilaista ja jännää kuin normaali makroskooppinen aine. Olennaisin kysymys ehkä kuitenkin on, että mihin tällä pyritään, että mitä muuta kuin että saadaan kauniin näköisiä väriefektejä, niin mitä nanolla yritetään saada aikaiseksi. Tämä nanotutkimus lähti liikkeelle, voidaan sanoa oikeastaan yhdestä puheesta ja yhdestä kirjasta. Ihan eka, joka johdatteli tähän aiheeseen, oli Feynmanin puhe, Richard Feynman, joka itse asiassa oli hiukkasfysiikan nobelisti, mutta hän oli avarakatseinen ihminen ja mietti myös muita fysiikan aloja ja piti vuonna 1959 puheen otsikolla There is plenty of room at the bottom, jossa hän olennaisesti esitti, että tekniikan miniaturisyyden voitaisiin viedä atomitasolle asti, tai oikeastaan kysyä, että miksei näin voitaisiin tehdä. Silloinhan tämä vaikuttaa nyt arkaiselta, mutta vuonna 1959 hän ajatteli, että miksei koko Encyclopedia Britannicaa voisi kirjoittaa nuppineulan päähän. Ja laski, että jos voitaisiin tehdä 40 atomin läpimittaisia rakenteita, niin todellakin voisi kirjoittaa koko silloisen Encyclopedia Britannican tekstin nuppineulan päähän. No siitä johtui sitten, Feynman itsekin tajusi, että tämä ei sinänsä ole kovin hyödyllistä, mutta puhui sitten enemmän, että jos sama voitaisiin tehdä elektroniikalla, niin sitä elektroniikka voitaisiin miniatyrisoida. Tämähän on nyt toteutunut, että meillähän on niinku, varmaan useimmilla on USB-tikku mukana, paitsi ne, jotka on ihan internet-ajassa ja luottaa siihen, että netti aina toimii, eikä kantele enää USB-tikkuja mukana. Mä ainakin kannan aina, että tähän niinku, sen aikaiseen Encyclopedia Britannican tekstihän mahtuisi ihan kevyesti tällaiseen USB-tikulle, mahtuisi varmasti kuvatkin. Eli tosiaan tämä informaatio ja elektroniikkavallankumous on aika pitkälle jo tapahtunut. Et nykyään myös, jos joku nyt todella haluaisi kirjoittaa sen vanhan Encyclopedia-tekstin nuppineulan päähän, niin se voisi tehdä elektronisuihkulitografialla, mutta että ihmisillä on järkevämpääkin tekemistä kuin sellainen. Mutta se, mikä vielä vei tätä vielä eteenpäin, oikein jossain määrin aloitti tämän nanovallankumouksen, oli amerikkalainen kaveri nimellä Eric Drexler, joka kirjoitti vuonna 1986 kirjan otsikolla Engines of Creation, The Coming Era of Nanotechnology, joka niin kuin kuuluu, niin se on aika lennokkaalta kuulostaa kirja. Ja siinä ei ole kovin paljon uutta verrattuna Feynmanin kirjaan, pääidät on sama, mutta hän kirjoitti siitä yksityiskohtaisemmin ja spekuloi, mitä kaikkea voisi saada aikaiseksi. Muun muassa puhu itsestään lisääntyvistä nanokoneista, jotka voisivat tehdä kaikenlaista kivaa, niin kuin liikkua ihmiskehossa ja korjata soluja ja estää ikääntymisen. Et melkein lupaa kuolemattomuuden, mutta ei ihan kehdannut tehdä sitä. Syöpä nyt tietenkin parannetaan näillä ilman muuta ja muuta mukavaa. Toisaalta tässä kirjassa sitten puhuttiin myös nanoriskeistä ja nanoaseista. Eli hän pelkäsi, että jos nämä itse replikoitaan nanokoneet rupeisi toistaa itseänsä, niin voisi muodostua joku Grey Goo-niminen massa, joka syö kaiken tieltään. Ja tämä on vähän tylsää, että tällaisesta kirjoitti siitä, koska moni ihminen otti tämän tosissaan ja rupesi pelkää tätä. Muun muassa Englannin suuri nanoteknologia-ekspertti Prince Charles huolestui jossain vaiheessa tästä, ja sitten joku Englannin tiedeakatemian jäsen, joku tiedemies Parka joutui menemään sitten rauhoittelemaan Prince Charlesia, että hän ei vielä tarvitse pelätä, että tämä Grey Goo tulee ja syö Buckinghamin palatsin. Eli käytännössä tietenkin, niin, jos miettii vähän perusfysiikkaa, niin kuin esimerkiksi energian säilymislakia, niin voi aika nopeasti päätellä, että tuossa ei ole hirveän suuri huolenaihe. Toinen aspekti on, että virukset on yrittänyt tehdä jo muutama miljardi vuotta, ja että eikä nyt ole kovin hyvin onnistunut, mitä nyt joskus ihmiset saa flunssan sen ansiosta. Mutta jos mennään nyt eteenpäin ja katsotaan, että mitä nano todella on. Näistä visioista niin yksi keskeinen visio oli atomi kerrallaan rakentaminen, jossa idea oli tosiaan, että aloitetaan yksittäisistä atomeista ja rakennetaan niistä ylöspäin mielivaltaisen monimutkaisia rakenteita. Tämä voidaan jossain määrin tehdä tässä kuvasarjassa.
niin nähdään, miten atomeja on siirretty. Tämä on vastaava kuin se kuva, minkä mä näytin muutama kalvo siitä stadionista. Tässä tosiaan siirretään rauta-atomeja kuparipinnalla vähitellen vaiheittain niin, että niistä lopulta muodostuu täyden ympyrä. Tässä näkyy keskellä yksi elektronitila. Eli me pystytään rakentamaan asioita atomi kerrallaan. Mutta toisaalta niin tämä oikeastaan toimii vain kahdessa ulottuvuudessa. Kolmessa niin jotkut visionäärit on esittänyt tämän tyyppisiä tavoitteita, että tehdään koneen osia ja muuta atomi kerrallaan. Käytännössä niin, tavallaan tuo voisi tehdä, mutta siinä on paljon muttia. Yksi, että se on hirvittävän työlästä. Toinen, että jos ajattelee, että jos tämän rakenteen tekisi atomeista, niin tässä olisi älytön kitka, koska atomit edelleen vuorovaikuttaa toistensa kanssa normaalilla kemiallisilla vuorovaikutuksilla, niin nämä atomit tässä rajapinnalla olisi todella vahvasti toisiinsa sitoutuneita, niin että se ei käytännössä, että ajattelee, että olisi jonkinnäköinen liikkuva nivel, niin ei varmasti toisisi ainakaan normaaleilla metalliatomeilla. Mutta joka tapauksessa tästä on silti niin, aika pitkälle on tästä päästy, ja tästä IBM Labras, jotka on eniten tätä harrastanut, niin ne teki muutama vuosi sitten jopa filmin tästä. Eli tässä on yksittäisellä atomeilla tehty leffa. Se on vähän musiikkia, mutta jos ette kuule, niin älkää välittäkö, se musiikki ei ole erityisen tärkeää. Eli tosiaan jokainen pallo tuossa on yksittäinen atomi. No joo, ja näin se jatkuu, että en jaksa pelata loppuun asti. Tämä on aika hauska demonstraatio sitä, mitä voidaan tehdä. Samalla edelleenkin nämä elektronitilat näkyy tuossa, joka samari fysikaalisesti mietityttävää. Että toisaalta mä en ihan usko, että tämä leffa saa ikinä Oscaria parhaasta käsikirjoituksesta. Joo. Eli tosiaan tätä atomien liikuttelua sillä voi tehdä hauskaa asioita. Käytännössä on enemmän hyödyllinen pintakemia ja pintafysiikan tutkimuksessa, jossa tosiaan tutkitaan enemmän tieteellisesti, mitä tuossa tapahtuu. Mutta näistä ideoista, että mitä kaikkea nano voisi olla, niitä on paljon enemmän. Ja tosiaan niin yksi iso ala, mitä tutkitaan, on kvanttitietokoneet. Eli kvanttitietokoneet on tavallaan tieteellisen laskennan ja tietokäsittelytieteen haara, jossa idea on, että korvataan tavalliset 0,1-bitit kvanttimekaanisilla niin sanotuilla kuubiteilla, jolla siis voi olla arvo 0 ja 1 välillä. Ja sillä voitaisiin tehdä tiettyjä laskentaa, niin kuin esimerkiksi salausten purkamista, uskomattoman paljon tehokkaammin kuin normaaleilla tietokoneilla. Ja näitä kvanttitietokoneita on jo itse asiassa. Toistaiseksi ne ei tee mitään sellaista, mitä ei voisi tehdä. Ne on niin pieniä, että ei tee mitään sellaista, mitä voisi tehdä tavallisilla tietokoneilla. Mutta tosiaan siinä on valtaa tutkimus, ja tämä liittyy läheisesti nanotieteeseen, koska siinä tarvitsee olla kvanttitiloista moduloida, niin nämä kaikki ne perusrakenteet siellä sisällä, paljon tietenkin tämän makroskooppisen rakenteen syvemmällä, niin ne on erilaisia nano-objekteja. Tämä on asia, jota on mielenkiintoista seurata, ja saa nähdä, että minä laskennallisena fyysikkona, että pääsee uran loppua kohti tosiaan tekemään laskuja kvanttitietokoneella. Toinen asia, mikä on todella iso tutkimuksen haara, on niin sanottu nanolääketiede, eli nanorakenteiden hyödyntäminen tavalla tai toisella lääketieteessä. Ja tämä perusunelma tässä on just tämä, että olisi, että niin kuin Feynman Drexler kuvasi, olisi nanokirurgeja, jotka menisivät ja tappaisivat syöpäsoluja ja muuta hauskaa, ja sen jälkeen sitten tosiaan parantaisi syövää ja kaikki muut taudit sen ohella. Tämä on asia, joka sanotaan, että jossain määrin taatusti tulee
onnistua. Itse asiassa on jo lääkkeitä markkinoilla, jotka käyttää nanoteknologiaa, mutta mikään niistä ei kyllä ole anywhere close to that. Mutta se, mikä on varsin lupaava idea, on, että tietyn tyyppisiä, tämä on kuvia aidoista, tietokonekuvia, mutta aidoista molekyyleistä. Yksi idea on, että olisi lääkemolekyylejä, joiden sisään, jossa olisi harmiton molekyyli, jonka sisällä olisi sitten joku varsinainen lääke- tai myrkkymolekyyli. Nämä liikkuu kehossa, avautuisi sitten vaan siellä, kun haluaa, esimerkiksi syöpäkudoksessa, ja sitten tämä lääke voidaan täsmäannostella pelkästään niihin soluihin, jotka tarvitsee sitä. Tässä asiassa niin tämä palanen osataan jo tehdä, se on jo moni tehnyt, kuka lukee meidän yliopistolla farmasian laitoksella on tehty tämän tyyppisiä asioita, mutta ongelma on siitä, että saadaan se liikkumaan kehossa ja avautumaan vaan siellä, missä pitäisi, niin siitä ei vielä pääse. Ja alan asiantuntijat sanoo, että siihen on kyllä vielä monta vuotta mentävänä ennen kuin sinne pääsee. Tai optimistisesti puhuu, että joskus 10-15 vuoden kuluttua tämä voisi todella toimia hyvin. Varmastikin se tulee olemaan niin, että se toimii tietyissä tapauksissa, tietyn tyyppisissä syövillä tai jotain tällaista, että se ei ole mikään tällä, että one solution fits all, että ihmisen biologia ja biokemia on niin monimutkaista. Sitten kun puhutaan näistä villeistä visioista, niin täytyy aina ottaa esille tämä nanohissi avaruuteen. Tämä olisi todella mullistava ja todella science fiction tason idea, jos se onnistuu. Tämä on nyt sanotaan puolvakava idea. Idea on valmistaa köysi, joka menisi maasta avaruuteen, maassa se ankkuroitaisi jonnekin päivätasalle, ja se pyörisi maan pyörimisliikkeen mukana, tuolla olisi vastapaino jossain sopivasti 150 000 kilometrin päässä, ja sitten sitä pitkin voitaisiin lähettää, suurin piirtein keskipakoisvoimaa hyödyntää, niin tavaraa avaruuteen todella halvalla. Ei tarvitse myöskään olla suurin ero, että tajua, että tätä nyt ei ihan vielä tänään pystytä tekemään. Mutta tässä on itse asiassa vakavasti otettava tausta. Että alun perin, kun tämä esitettiin, niin tätä laskettiin, tästä oli ihan tieteellinen paperi vuonna 1975 julkaistu, joka laski, että mikä tämän vaijerin ominaisuudet pitäisi olla, että voisi tehdä. Ja silloin tulos oli, että mikä olemassa oleva materiaali ei ole niin luja, että tällä voitaisiin valmistaa. Mutta tämä tuli uudesta ajankohtaiseksi, kun löydettiin hiilinanoputket. Tämä on yksi nanotieteen lupaavimmista materiaaleista. Ne on putkia, jotka puhtaasti hiilestä kohtaistuja putkia, jotka on luokkaa 100 kertaa lujempia kuin teräs parhaassa tapauksessa. Ja laskettiin, että jos näistä voitaisiin tehdä se 150 000 kilometriä pitkä vaijeri, niin silloin tämä nanohissi voitaisiin rakentaa. Tällä hetkellä näitä hiilinanoputkia pisimmät, niitä on valmistettu ollut noin 10 senttimetrin pituisia, mikä sinänsä on jo fantastinen saavutus, mutta siitä 10 senttimetristä ja yksittäisestä putkesta päästään 150 000 kilometriin, niin siinä on vielä vähän mentävää. Ei tässä vielä olla, eikä vielä kannata ruveta ostamaan nanohissiyhtiöiden osakkeita. Jenkeissä kyllä joku myy niitä jo, mutta sanotaan, että voin ehdottaa parempia sijoituskohteita, jos teillä on ylimääräistä rahaa. Mutta joka tapauksessa niin tämä on jännä idea, joka ehkä joskus kaukana tulevaisuudessa toteutuu. No, jos palataan vähän lähemmäs arkipäivää, eli mitä tämä nanotiede todella on, mitä nyt tällä hetkellä tehdään ja lähitulevaisuudessa tehdään. Se, mikä tässä on tärkeää huomata, että tämä nanoteknologia itse asiassa oli staatusti myös ilman näitä visioita, koska oli kehityksiä, jotka oli aika lailla riippumattomia näistä visioista. Tärkein tavallaan on pi-teknologian miniatyrisointi. Se alkoi 60-luvulta, silloin alettiin rakenteista, jotka oli millimetrin osia, oli ensimmäiset tietokonesirut tai millimetrin kymmenesosia ehkä, ja nythän me ollaan noin 10 nanometrissä näissä toimivissa pi-siruissa. Ja tämä on se, mikä on tietenkin mahdollistanut koko tämän meidän informaatiovallankumouksen. Mutta sitten oli muita keksintöjä, pyyhkäisytunnelointi tai atomivoimamikroskopia. Tämä on just se menetelmä, että voidaan nähdä yksittäisiä atomeja ja siirrellä niitä. Sitten keksittiin 81. Sitten löydettiin näitä hiilinanorakenteita, on löydetty 83 fullereenit, eli hiilipallot, hiilinanoputket 1, grafeeni, eli yksittäiset hiilitasot vuonna 2004. Sitten elektronimikroskoopit on parantunut koko ajan.
Eli tämän ansiosta niin tosiaan niin, joka tapauksessa me tutkittaisiin nyt tällä hetkellä nanoskaalaa, vaikkei näitä visioita olisi ollutkin. Mutta nämä visiot kyllä auttoi, ne herätti mielenkiintoa ja herätti ihmisiä ajattelemaan asioita, moni ihmisiä ajattelee asioita uudella lailla. Ja tosiaankin niin tämä, että nanos voidaan puhua vallankumouksesta, on se, että jos katsoo julkaisustatistiikkaa, eli tieteellisten julkaisujen määrää nanotutkimuksesta, niin tämä on tieteellisten julkaisujen määrä per vuosi vuodesta 90 lähtien. Ja tässä näkyy, että ennen vuotta 90 ei nanojulkaisu ollut juuri ollenkaan. Niitä oli kyllä, mutta ne oli niin pieni määrä, että se ei näy tällä skaalalla enää. Sitten se lähti kasvuun, ekaksi suht pieneen kasvuun, mutta noin vuoden 90-luvun loppupuolella on ollut ihan eksponentiaalisessa kasvussa. Ja tämä jatkuu edelleen. Et mä joka vuosi päivitän tuon tilaston ja aina mietin, että alkaako tämä kasvu taittua, mutta ei ole vielä taittunut, eli edelleenkin nanotutkimus on kasvussa. Tämä luvut tässä on todella isoja, että tämä yli 100 000 julkaisua vuodessa, niin se on yli 7% kaikista tieteen julkaisuista. Ja tämä kaikki tiede sisältää lääketieteen, biotieteet, se sisältää humanistiset tieteet ja niin edelleen. Eli tämä on todellakin nyt todella valtava tutkimusala. Aika iso osa siitä itse asiassa nyt on biotiedettä. Tässä käppyrässä niin tämä on fysiikan julkaisujen määrä. Te näette, että alussa melkein kaikki oli nanofysiikkaa, mutta nyt niin noin puolet on muuta kuin fysiikkaa, eli kemian tai biotieteiden puolen julkaisuja. Mutta molemmat on edelleen kasvussa. Usein nämä on hyvin läheisessä yhteistyössä ja se on vähän sattumaa, että minne nämä julkaisutietokannat sattuu määrittää, että minne se kuuluu. Toisaalta niin on tärkeää, että ymmärtää, että tämä ei ole pelkkää tutkimusta, että se ei ole pelkästään meitä tutkijoita, istutaan labrassa ja käytetään julkista rahaa tekemään jotain hauskaa, vaan siitä on kyllä jo seurannut paljon kaupallisia tuotteita. Tämä on yksi arvio, näitä arvioita on hankala tehdä, koska se riippuu mitä siellä lasketaan mukaan. Mutta tässä on yksi ihan arvostettu tutkimus, arvio nanomarkkinoista, ja tässä nähdään, että tällä hetkellä ollaan jossain 20 miljardin dollarin vuosittaisissa markkinoissa. Eli tämä on todella isot markkinat jo nyt. Ja tämä mitä tämä voi olla, niin minulla on muutama esimerkki, että mitä nano voi olla toisaalta labroissa ja sitten tuotemaailmassa. Et nanokoneita tosiaan on olemassa. Tämä on tavallaan nanomoottori. Tässä näin on hiilinanoputki akselina. Se ei näy tässä kokeellisessa videossa niin hyvin, mutta tuossa näkyy skemaattisesti. Ja siinä on kultananopalanen, että tämän akselin leveys on jotain 10 nanometrin luokkaa ja tämä kulta taso tässä on muutama 10 nanometrin paksunen, joka tosiaan pyörii ihan niin kuin sähkömoottori. Et tästä on jo yli 10 vuotta, että tällaisia on jo tehty aika kauan. Ja monta muuta esimerkkiä tällaisista enemmän tai vähemmän toimivista nanokoneista löytyy. Kuitenkin, minkä mä mielelläni aina otan esille, tässä on luonnon nanokoneet. Eli luonnossa on koneita, itse asiassa meissä ihmisissä on koneita, jotka on nanokokoluokalla ja jotka on hyvin monimutkaisen toiminnallisuuden nanokoneita. Näistä kuuluisia parhaiten ymmärretty on niin sanottu ATP-syntaasi, jossa on solukalvoissa esiintyvä kone, joka ottaa protoneja yhdeltä puolelta solukalvoja ja siitä, tai sanotaan, että se ottaa sisään protoneja yhdeltä puolelta kalvoa ja se hyödyntää tätä protonieroa, sen termodynaamista voimaa, mikä tulee protonikonsentraation erolla siihen, että se pyörittää tätä osaa ja tuottaa adenosiinidifosfaatista adenosiinitrifosfaattia. Eli nämä on näitä solujen energiaa tuottavia molekyylejä. Tässä on tietokoneanimaatio, joka kuvaa, miten tämä tapahtuu. Tämä on karkeistettu kuva, mutta antaa aika hyvän havainnollista aika hyvin, mitä tapahtuu. Eli tässä tosiaan tulee protoneita sisään. Tämä kone todella, tämä alaosa todella pyörii, siis tämä on ihan aidosti pyörii. Sitten tämä pyörimisliike välillä siirtää mekaanista voimaa tänne yläosaan, ja ne on tullut sisään tätä adenosiinidifosfaattia ja fosfaattia, ja sitten tämä liike täällä niin tekee siitä adenosiinidifosfaatista adenosiinitrifosfaattia.
Toi on aika uskomattoman hieno asia. Toi ei sinänsä ole nanotutkimusta, toi on ihan biologiaa, koska tätä tapahtuu meidän soluissa koko ajan. Että on miljoonia pyörimässä meidän sisällä, miljoonia tai miljardia koko ajan. Mutta tuosta voi tulla nanoa, jos tätä pystytään muuntamaan. Eli jos ihminen muuntaa tätä, niin sitten voidaan puhua nanoteknologiasta, koska sitten se ei ole enää luonnon oma rakenne. Ja tämä on tehty, että yhdet tutkijat otti tällaisen ATPn labraoloissa ja lisäsi siihen toisen biologisen molekyylin, niin sanottu aktiini, joka on muun muassa lihaksissa esiintyvä molekyyli, ja sitten pistetään pyörimään, ja tässä on video, jos te näette, niin tuo pieni harmaa möykky tuossa, niin tosiaan, tuo pieni harmaa möykky tuossa, joka pyörii, mäpä nyt pistän vielä hetken, niin se on se aktiinifilamentti, jota tämä ATP-syntaasi pyörittää. No tietenkin voidaan myös kysyä, että onko tuosta tällaisesta mitään hyötyä. Tässä tapauksessa tuo nanokone sinänsä tuskin tekee mitään hyödyllistä, mutta idea ja sen edelleen kehittelyt voi sitten saada jotain hyödyllistä jo aikaiseksi. Eli nämä oli tutkimuslabra-ideoita. Sitten jos mennään siihen, että mitä on todella markkinoilla, tässä on markkinoilla valtava määrä tuotteita. Että autovahoista niin moni käyttää jonkin syytin nanotutkimusta. On urheilutuotteissa on paljon tennisballoja, mailoja ja niin edelleen, jossa on joko nanohiukkasia tai hiilinanoputkia tai jotain muuta, joka parantaa niiden kestävyyttä. Kolmas ala, mikä on itse asiassa hyvin suuri ala, on kosmetiikka. Kosmetiikassa on jo kauan hyödynnetty nanohiukkasia. Itse asiassa jossain lähteessä sanottiin, että maailman suurin nanoteknologian tutkija on L'Oréal, ja kosmetiikkafirma. Eli tämä on todella suuri ala. Tässä oli itse asiassa tämä purkki tässä, niin tämä oli itse asiassa Vuosaaren City Marketista ostettu kosmetiikka, jos te ette näe ehkä kovin hyvin, mutta tuossa lukee nanotechnology tuossa noin. Eli tästä on muutama vuosi. Nyt mä luulen, että ne taitaa myydä edelleen samaa kosmetiikkaa, mutta ne ei enää mainitse sit nanoteknologiaa siinä. Että se ei välttämättä halua käyttää sitä markkinoinnissa, mutta näitä nanohiukkasia käytetään hyvin paljon. Muun muassa tähdekosmetiikan ihon imeytymisominaisuuksien parantamiseksi tai sitten tosiaan väriefektiä ja muiden takia. Yksi suuri nanotuote, mikä te kaikki olette käyttäneet monta kertaa, on autojen katalysaattorit. Se on yksi, no ehkä ei suuri, mutta yksi suurimmista nanoteknologiaan perustuvista tuotteista. Ja näiden katalysaattorien toiminta, niin ne perustuu jalometalli-nanohiukkasiin, platina, palladium tai rhodium nanohiukkasiin, jotka saa katalyyttisesti aikaan tämän efektin, että haitalliset hiilivedyt ja muut ilkeät molekyylit niin hajoaa vähemmän haitallisiin. Ja syy, että tässä nämä on nanohiukkasia, on se, että nämä platina ja palladium ne on älyttömän kalliita metalleja. Ja jotta olisi varaa pistää se tavallisen auton tavalliseen katalysaattoriin, niin täytyy täytyy optimoida, että miten paljon pinta-alaa tiettyä massaa kohti, ja tämä optimointi on just se sama, mikä oli siinä stadion periaatteessa, että käytetään nanohiukkasia, jossa melkein kaikki atomit on pinnalla, ja silloin saadaan maksimaalinen katalyysi mahdollisimman pienellä ainemäärällä. Ja tämä on tosiaan kaikki nämä tarvaalliset autojen katalysaattorit toimii tällä. Ja kyllä etsitään halvempia materiaaleja, siitäkin on paljon tutkimusta, mutta toistaiseksi ei ole löydetty mitään, mikä toimii yhtä hyvin. No sitten katsotaan vähän paikallisemmin vielä. Suomessa tutkitaan nanoteknologiaa paljon. Aalto-yliopistossa, Jyväskylän yliopistossa ja meillä. Että esimerkiksi Aalto-yliopistossa niin kylmälabrassa on tehty ihan nanotransistoreita ja tutkittu niiden suprajohtavuusominaisuuksia. Ja tässä niin suomalaisesta nanosta niin oli yksi hauska tuote, mikä tuli vastaan jossain vaiheessa, oli nanokoruja. Tämä oli hyvin yllättävä lähde nanoteknologiselle informaatiolle. Täällä Finnairin lehti, mikä roikkuu siellä lentokoneessa, ja mä luin sitä puolunessa, niin kuin sitä yleensä lukee, ja sitten yhtäkkiä niin törmäsi esiin nanoteknologia-artikkeli, joka oli herätti mut aika hyvin.
Eli tosiaan niin, tämä oli muutama vuosi sitten, niin tehtiin niin sanottuja nanokoruja. Eli idea oli, että on nanohuokoinen aine, jonne sitten sun rakkaan parfyymi tai jotain muuta mukavaa voi mennä sinne huokosiin sisälle ja säilyä siellä monta viikkoa, niin voit kantaa sun rakkaas tuoksua mukana monta viikkoa. Tämä oli sen verran utelias, että menin katsoa, että niitä muun muassa keskustan Sokoksessa näitä myytiin vähän aikaa. Nyt mä en ole kyllä nähnyt niitä moneen vuoteen, että ilmeisesti tämä nanokoru-idea ei ollut maailmankaikkeuden paras tai eniten myyvä nanoteknologian sovellus. Mutta joka tapauksessa hauska esimerkki siitä, että mitä kaikkea hassua tai enemmän tai vähemmän hyödyllistä nanoteknologialla tai nanoideoilla voi tehdä. Meidän laitoksella niin meillä on monta ryhmää, jotka tutkii nanoa enemmän tai vähemmän. Että meidän ryhmässä, eli lähinnä tämä tutkimus keskittyy materiaalifysiikan osastoon, jossa meillä on laitteita, joilla valmistetaan nanohiukkasia ja sitten voidaan pinnoittaa niitä pinnoilla ja tutkia näiden ominaisuuksia. Tässä on noita senioritutkijoiden nimiä, jotka tekevät tämän tyyppistä tutkimusta. Tässä on tietokonesimulointi, tämä on jo vanha, missä me pommitettiin kuparipintaa kupariklusteria ja nähtiin, miten nämä kuparinanohiukkaset saa aikaiseksi tällaisen puolihuokaisen pinnan kuparilla. Ja tämä tässä on kokeellinen video, jossa on ekaksi tehty samanlainen kalvo ja sitten jonisäteilytyksellä niin, muokattu se ominaisuuksia. Tämä tutkimus jatkuu edelleen. Nyt me tutkitaan näiden yhteyksiä biotieteisiin. Toinen tutkimusala, mikä meillä on suuri ja josta varmasti kuulitte jo tällä kurssilla, oli tämä ilmakehätutkimus, aerosolit. Ja luonnollinen aerosolit, niin ne on usein nanohiukkasia. Että voidaan sanoa, että Suomen luonto on täynnä nanohiukkasia. Tämä on mitä Markku Kulmala, huippuyksikkö ja moni tutkija siellä tutkii just aerosolimuodostusta. Tämä on muutaman vuoden takainen kuvan kanssa Hanna Vehkamäeltä, joka on proffa laskennallista tutkimusta tekee tällä alalla, mutta tämä on kokeellinen kuva, miten tämä on kellonaika keskiyöstä keskiyöhön 1 vuorokauden aikana, eli tämä oli 19. toukokuuta 1999. Tässä tämä punainen osoittaa suuria nanohiukkaskonsentraatioita. Tässä nähdään, että aamulla, kun biologiset prosessit lähtee liikkeelle, niin alkaa syntyä nanohiukkasia, ja niitä syntyy koko päivän, ja sitten illalla, kun aurinko laskee, niin tämä aktiviteetti vähenee ja näiden lukumäärä pienenee, ja sitten se laskee aika alhaiseksi, kunnes taas tulee aamu, ja sitten tämä sykli toistuu koko kesän. Ja tämä itse asiassa, niin kuin varmaan kuulitte täällä, niin just tämä aerosoli-nanohiukkasten osuus on hyvin merkittävä tässä ilmastonmuutoksessa, ja sen takia niin, tätä tutkitaan. Ja tosiaan niin tämä meidän nanotutkimus, niin ollaan iloisia siitä, että meillä on tehty monta hyvää asiaa. Että, tässä on monessa saatu viimeisten vuosien aikana monta ihan ei edes fysiikan, vaan koko tieteen huippulehdissä julkaisu. Tässä on vain yksi esimerkki, missä me yhteensä tämän nobelistien kanssa, jotka löyti grafeenin, Guy Menovoselo, niin niiden kanssa yhteistyössä tutkittiin grafeeni, joka on yksi näitä jännittävimpiä nanomateriaalin sen magneettisia ominaisuuksia, että me olennaisesti kyettiin osoittaa, että kidevirheet voi työttää superparamagnetismia näissä grafeenissa. Toinen paperi, missä itse olin mukana, niin oli, että me kyettiin osoittaa, miten kiihdyttimillä voidaan muokata pintoja niin, että saadaan nanorakenteita spontaanisti syntymään pinnoilla. Tässä paperissa me tässä selitettiin, miksi nämä muodostuu. Siitä osoitettiin yksi vanha selitys vääräksi ja sitten tarjottiin uusi selitys tilalle, joka nyt noin 5 vuodessa alkaa olla yleisesti hyväksytty. Joo, mutta otetaan vartin tauko nyt ja sitten jatketaan tauon jälkeen laskennallisen fysiikan ja nanotieteen yhdistelmällä. Jos teillä on kysyttävää näihin asioihin, niin voitte tulla tänne, tai voi kysyä julkisesti, jos haluatte. No okei, tulkaa tänne alas, jos haluatte kysyä.